Niin. Hyvää sateista aamua. Mulla sateenvarjo matkassa ja täällä kovaa vauhtia mennään sinne kuntouttavan työtoiminnan haastatteluun. Ja sateisessa tunnelmissa mennään, niin mulla ei ollut varaa kulkea julkisilla. Se olisi maksanut 5 euroa ja tällaista. Ja ei tässä sen ihmeempää, että matka jatkuu nopeasti ja noin paikan päällä pitäisi olla, vaikka se 11 on, niin sovittiin, että 11:15 ja tässä on joku 6-5 minuuttia aikaa kävellä sinne, että kyllä tässä kerkiä aika, ehkä just kerkiä tai sitten ei kerkiä. Ja tällaista tähän 11 päivää. Se olisi sitten torstai 11. joulukuuta ja tällainen tunnelma täällä, että huhhuh. Ei taida, en viitti paasata sen enempää, mutta kattokaa nyt, kun on ihan ilma on, kun voin sanoa, että niin perseistä kuin olla ja voi, mutta en ota siihen sen enempää kantaa, en sano vaan, että ilma on perseistä, niin se on. Ja se on silti perseistä, ei siihen en ota enempää kantaa. Joo, hyvää joulufiilistä vaan kaikille ja metsi jatkaa matkaa tästä tonne haastatteluun, kuntouttavan työtoiminnan haastatteluun ja ei muuta kuin näihin synkkiin tunnelmiin täältä ulkoa tähän. No niin, täällä sitä mennään sateisessa torstain tunnelmissa ja tällaista. Vettä sataa vaan aika mukavasti, tulee vodaa, ilma täynnä ja sateenvarjo löytyy, etten kastui ja kirpparilla tuli kierrettyä tossa ja näin samalla VT-täkin tossa ja tommosta ja pientä rupattelua ja tällaista tähän aamuseen. Tällaista. Ja nyt mä kävin haastattelussa, eli kuntouttava työtoiminta alkaa 7.1. Pääsin pienelle joululomalle, vaikka ajattelin, että olisin voinut aloittaa sen nytkin jo, mutta kun ne pitää siellä joululoman, niin sen takia vasta niin myöhään aloitan sitten vasta ton kuntouttavan työtoiminnan kuin 7.1. ja tässä tällaisessa tuulisessa ilmassa vedetään täällä. Täällä mennään kovaa kyytiä. Hippunat vinkuu. Hyvä, ettei tää me paskaks tää sateenvarjo täällä, kun vettä tulee. Joo. Kyllä muutkin on jo huomannut sen, että kuinka surkea joulu tästä on, tai kuinka surkea talvi tässä on tulossa, kun 11. joulukuuta ja vettä sataa. Ja ihmisiä vituttaa, mutta enpä saa enempää. Sanoinpa sen, mitä mua itteeni mielessä ollaan, mitä tämmöstä. Jonkunlainen kävelymatka. Ei tarvitse ihan julkisilla mennä. Ja tällaista. Ja katsotaan, miten viikonlopun pyöräilyt sitten menee. Että onko viikonloppuna minkälainen pyöräilysää? Sää sitten menossa ja ei oo sen kummempaa tähän aamuseen sitten, että tällaista. Ainoa mikä huono puoli oli, niin hanskat unohtu, meinaa vähän sormet jäätyä, mutta muuten meno ei haittaa meininkiä, että en tällaista ja housunpuntit märkänä ja tällaista, että toivottavasti tässä ei kipeäksi tulla, kun sormet on aivan kohmeessa ja tällaista, niin onneksi ei tulla kipeäksi. Joo, tuli tääkin sitten todistettu, että ilma on aivan veriseistä, mutta ei nyt ilmasta puhuta, vaan muuten on mennyt, joulu on mennyt mukavasti. Tosi mukavaa joulua kaikille tästä ja koitetaan saada jotain fiilistä aikaiseksi tässä, eli vaikka muuten ei fiilistä oliskaan, niin
positiivisesti mennään eteenpäin, eikä anneta sen häiritä, että mä tässä laitan sormet taskuun ja tällaista, ettei käsi ihan kylmätyy ja tällaista, kun alkaa jo sormenpäitä, sormea, käsiä vähän pisteleen, kun jäätyy, kädet jäätyy, mutta ei se mitään. Mä jatkan matkaa, vähän matkaa kävelen tästä ja sitten tällaista, niin ei muuta kuin näihin synkkiin sateisiin tunnelmiin voidaan lopettaa täältä. Joo, matka se jatkuu täällä vaan sateisissa tunnelmissa, mennään eteenpäin. Tällaista ja joo. Tänään voi sitten hengähtää ja ottaa Votslo joo lepi vaan ja nukkua pitkään ja valvoa myöhään ja jotain tällaista ja katsoa mitä tässä tulee tänään touhutettua ja